Illan ehdoton menestyshahmo oli Kaisa Toivonen. 2 voittoa valmennettavilla. Ensinnäkin onneksi olkoon. Kiitos paljon. Muistatko, onko ollut aikaisemmin 2 voiton iltoja sun tallilla? No, kerran ja kauan sitten, että just Forssan lounasraveissa, siis siitä täytyy olla 10 vuotta. Riittääköhän edes, on siitä pitkä aika. Niin on se harvinaista herkkoa tietysti kelle vaan, mutta tän voi suhteuttaa tän iltaisen sillä, että sulla on 7 hevosta valmennuslistoilla ja 2 voittoa, niin se on ihan hyvä temppu. No joo, se oli hieno suoritus kaikille. Mm. Aloitetaan tota Lapland Royalista, niin tietenkin ei voi hirveästi juoksusta kysyä, kun luulen, että olit aika työn ääressä tuolla tallikaarteessa, mutta mitä tuumaat Tammasta muuten? Se on kyllä hyvä hevonen, että se on niinku yllättänyt sillä, että miten paljon se haluaa voittaa. Että se on sen ehdottomasti sen paras ominaisuus, että sillä on ollut vähän liikevaikeuksia ja se ei ole välttämättä kummosen näköinen ja näin, mutta että se, sillä on tosi hyvä voitontahto ja hyvä kilpailupää ja se vaihtaa kyllä aika hyvin nykyään rytmiäkin. Joo, hyvin kyllä sykäs loppua. Twitterissä etukäteen sanoit, että jotain pieniä balanssimuutoksia tehdään. No joo, kun sillä on vähän niin kuin hankalaa se ravi ja sillä on niin kuin ajettu todella raskaalla balanssilla. Mä oon yrittänyt keventää ja se ei ole vaan onnistunut. Nyt oli pakko ottaa tietysti välipohje pois, kun on lumirata, ettei ole vaan liukas yhtään. Mutta näköjään se olikin sillä optimibalanssi sitten. Mm. No, onko sillä jotain isompia tähtäimiä tälle vuotta jäljellä vai mennäänkö ei startti joo, kerralla? Että startti kerrallaan ja se on kumminkin semmoinen niin kuin vielä vähän haavoittuvainen hevonen. Että siinä mielessä, että se on aika herkkä ja semmoinen, että sen kanssa pitää elää niin kuin nätisti. Että siitä voi saada aika kivan pitkäaikaisen kilpahevosen, kun osaa sen kanssa elää. Niin, omistaja Seppo Härkösen kanssa teillä onkin jo yksi toinen pitkäikäinen kilpahevonen ennestään. No joo, TVT Divine, joka vielä taitaa 2 lähtöä vielä juosta ennen kuin sitten siirtyy siitoshommiin, mutta onhan se ollut upea semmoinen, niin kuin, no voiko sitä nyt tarinaksi sanoa, mutta Sepon kanssa se on ollut hieno taival. Ja nyt sitten jatkuu muiden hevosten kanssa. Joo. No sitten Quite a Boy, sekin sai nyt ansaitun onnistumisen. No joo, mutta se kyllä vähän hämmästytti. Tai siis mä tiedän, että se tekee aina minkä se pystyy ja tekee hyviä juoksuja, mutta sitten, että noissa lähdössä voittaminen on niin vaikeaa. Ja varsinkin kun tämä lähtee hitaasti, jää aina kauas, niin vaikka se olisi hyväkin, niin se on tosi vaikea voittaa. Mutta että nyt se oli kyllä niin tosi hyvä. Ja se on rehtihevonen, mutta oli niin jotenkin tosi hienoa, että se nyt voitti, kun sillä on tosi hyvä pitkäaikainen porukka. Se on vähän vaihtunut välillä, mutta siinä on ollut melkein koko ajan samat ihmiset, niin se on niille kimppalaisille niin jotenkin mahtava homma, kun ne on aina vaan Kalleen uskoa ja kaikki tykkää Kallesta. Ja sillä oli kumminkin nyt, viime vuosi oli aika semmoinen huono. Siis ei se ollut, niin kuin se ei oikeastaan edes johtunut mistään, mutta sillä oli koko ajan jotain pientä, ei mitään isoa ja ei onnistunut juoksut ja sitten tuli kipeäksi. Ja, et sille ei vastustanut pienesti, mutta koko vuoden. Niin tämä oli tosi hieno juttu. Niin semmoinen ihanteellinen kilpahevonen, kun tekee parhaansa aina. No on, ja siis tämmöisiä, kun olisi talli täynnä, niin ei olisi mitään hätää. Niin. No, mitäs tallin tilanne muuten? Miltä kalusta vaikuttaa? No vähän silleen, että siinä vähän nyt vaihtuu hevoset, että mulla on ollut koko ajan aika niin kuin yhdelle ihmiselle paljon hevosia, niin nyt on pikkasen niin kuin vähennetty niitä, niin nyt tuntuu oikeastaan niin kuin tosi hyvältä, että niitä on vähän vähemmän, ja jossain kohtaa voi ottaa sitten jotain uusiakin hevosia, mutta että nyt niin kuin voi pikkasen hengähtää, kun on vaan 7 ajohevosta ja muutama muu sitten siinä, ja sitten sieltä nuoria ihan kivoja hevosia on kumminkin tulossa. No tänään oli kyllä aika tehokas puolituntinen, kun sattui olemaan vielä perehkäiset lähdöt tuossa. No, joo, se oli ihan niin kuin, kaikki onnistui tosi hyvin. Niin, ja mitä itse ehditte muuta tekee, kun vähän vaihtaa hevosia? Ja... No ei siinä muuta, en ole katsoa, että homma toimii vaan, mutta meillä Suvin kanssa toimii hyvin. Minkälainen talvi on ollut muuten treenikelien puolesta? No aivan huippu, ja kyllähän se nyt sitten näkee tosiaan tuloksissakin, että meillä on ehkä vähän vaatimattomat treeniolosuhteet niin kesällä, niin nyt sitten kun pääsee ajaa missä vaan, miten vaan, niin kyllähän sen näkee. No tietenkin pitää kysyä, että miten juhlitaan vai jääkö se omistajien vastuulla se kakun leipominen? Joo, siis kyllä kun Aito Poin omistaja Virpio kävi tuossa oopperaleivoksista puhuttiin, että semmosia on ehkä ensi viikolla sitten tulossa. Kuulostaa hyvältä, ei muuta kuin koko porukalle onnea. Kiitos paljon.